Siis moi, siis Elpis Flatlitter täällä tosiaan tänään. Mä aion näyttää mun kaikki vangeet petsit, joten eikun aloitetaan. Aloitetaan! Mun maailman ensimmäinen mangettipetsi tulee tässä. Joo, tää on mun oikeesti maailman ensimmäinen mangettipetsi. Tää. Punamangettinen koira, jolla ei Elpis-merkkiä. Sitten mun toinen mangettipetsi on ollut tämä. Mä näytän siis nää järjestyksessä, eli sitten tämä, joka on sinimangeettinen ja täällä käynyt Elpis-merkkiä. Sitten mulla on ollut tämä mangeettipetsi. Mulla on mangeettinen kissa, jolla ei ole Elpis-merkkiä. On ihana. Sitten mulla on ollut tää Tsintsilla. Joo. Tsintsillä on sinimangeettinen ja tää on Elpis-merkkiä. Sitten on tää kissa. Persialainen. Tää on siis mun toisiksi uusin. Sinimangeettinen. Tulee vähän yhden punaista. Mut se ei haittaa. Joo. Ja tälläkään ei ole Elpis-merkkiä. Sitten on mun melkein lemppari. Eli siis poikaistuva. Mun poikaistuva on siis jo magneettipetsi, se on sinimagneettinen ja poikaistuva tuu tänne. Mite? Joo, eli tässä on mun poikaistuva. Ei, älä käännä mua! Eli käy Elpis-merkkiä ja se on sinimagneettinen. Hei, mä älä kiusaa mua! Joo, eli siis tässä oli kaikki mun magneettipetsi. Mä taisit kyllä vieläkin!